olen jo viimeistelemässä piirustustani. Katso! Haluan hampurilaisen. Olen niin nälkäinen. Hyvä on. Sandy, otetaan juustoa ja laitetaan se leikkuulaudalle. Nyt leikkaamme tomaattia. Se on mahtavaa. Seuraavaksi viipaloidaan avokado. Sen pitäisi olla hyvin pehmeä. Katso, se on kuin kynä. Nyt pihvi. Tämä on tärkein osa kaikissa hampurilaisissa. Kaikki riippuu pihvistä. Oi, se on kuin donitsi. Paistetaan molemmin puolin, kunnes muodostuu houkutteleva kuori. Rikotaan kananmuna keskelle. Ja siinä se on. Oi, kato vain tuota juustoa. Meidän pitää sulattaa kaikki. Nyt on aika koota hampurilaiseni. Siinä se on. Kaikki ainesosat on siellä. Avokadot. Tietenkin. Voi, mä rakastan sitä. Suuni herahtaa veteen. Voi, lopeta haukottelu. Tiek, vihaan salaattia. Minun täytyy mennä jääkaapille. Brr, brr. Täällä on niin kylmä. Okei, tarvitsen jäätelöä. Hienoa. Teen hampurilaisen kekseistä ja jäätelöstä. Se on maailman herkullisin yhdistelmiin. Olisin syönyt sen itse. Vau, niin hienoa. Aika toisen keksin. Tämä on ehdottomasti kulinaarinen mestariteos. Lisätään vähän värikkäitä strösseleitä. Laitan ne reunoille. Vau, mummo. Katso kuinka upea siitä tuli. Kyllä, kulta, mutta minulla on oikea burgeri. Vai, teillä ei ole hampurilaisia, kummallakaan. Katsokaa ja oppikaa. Minä teen parhaat. No, mitä mieltä olet univormustani? Sinun ei tarvitse vastata. Tiedän kaiken. Vau. Voi. No, tarvitsen grillin. Oikea lämpötila, mutta luulin olevani tulessa. Tehdään paras ateria ikinä. Joitain makkaroita, pihvejä, paljon niitä ja paljon juustoa. Tämä näyttää upealta. Joo, tiedän. Se on täydellinen ja mehukas. Kulinaarinen mestariteokseni on valmis. Ruoanlaitto on taidetta. Oi. No! No näin. Valmista tule. Vau, se näyttää uskomattomalta. Aloitan pienimmästä. Värikkäitä nonparelleja ja jäätelöä. Hienoa! Tämä on todella luovaa. Haluan kokeilla toista hampurilaista. Odota! Mikä on vikana? Avokado! Kuinka inhottavaa! En pidä siitä! Vau! En voi edes avata suutani niin suureksi. Se on todella siistiä! Siellä on jopa hodari! Upeaa! Tämä on ehdottomasti voittaja! Voi kyllä. No, kuka epäili voittoani? Ehdottomasti en minä. Olen maailman paras. Nyt mä haluan donitsin. Odotan herkullisia, kauniita donitseja sinulta. Osaan tehdä tämän paremmin kuin kukaan muu. Leikkaa suklaa pieniksi paloiksi. Seuraavaksi sinun täytyy sulattaa suklaa vesihauteessa. Laitoimme suklaan kulhoon ja odotamme sen alkavan levitä. Loistavaa! Laitetaan uunikintaat käteen. Muuten neuloin ne itse. Ja nyt kaadetaan suklaa donitsimuotteihin. Teen uskomattomia suklaadonitseja. Jäädytetään ne nopealla jäädytyssuihkeella.
Ja nyt suklaadonitsimme ovat jäätyneet. Laitamme donitsit nuken sisään. Nyt kastamme ne kuorrutukseen. Ja laitamme ne kuumaan öljyyn uppopaistumaan. Se tuoksuu herkulliselta. Herkulliset suklaadonutit ovat valmiit. Nyt minun täytyy kaataa sulatettua suklaata donitsien päälle. Se on paljon maukkaampaa näin. Ripottelen nyt värikkäitä strösseleitä. Jokaisessa donitsissa pitäisi olla makea kuorrute ja värikkäät strösselit. Nyt voin tarjota sen Kimberlylle. Mummo, sinä suoriudut hienosti, Sinä? mutta näin ei voisi olla paljon yksinkertaisempaa. Katso, nämä ovat valmiita donitseja. Ne ovat todella maukkaita. Ja Kimberly arvostaa niitä, olen varma. Laitamme donitsin liukumäkeen. Ja nyt, mikä korkea vuori, litistä se. Juuri noin. Yksi valtava donitse. Tulee herkullista Kimberly. Joo, lapset ovat sellaisia. No, nyt on aika leipoa oma donitsini. Olen jo tehnyt Skittles-makuisen koiran. Kaada koira donitsikoneeseen. Kaikista donitseista tulee värikkäitä ja kauniita. Kimberly pitäisi siitä. Valmista! No, ne ovat uskomattoman herkullisia. Mutta se ei ole kaikki. Nyt minun täytyy kaataa värikästä nutellaa donitsien päälle. Se on uskomattoman herkullista. Oi, kyllä. Itse asiassa minullakin vesi valuu kieleltä. Se on valmis, Kim. Kokeile pian. Kyllä. Vau! Kaikki donitsit ovat siistejä, mutta tämä on outo. Kokeillaanpa. Se maistuu tavallisilta donitseilta, jotka on litistetty yhteen. No, okei. Nyt haluan kokeilla näitä värillisiä donitseja. Ne ovat niin pieniä ja söpöjä ja herkullisia. No niin. Kokeillaanpa toinen mummolta. Oi, siellä on myös suklaata sisällä. Tämä on ehdottomasti voittaja. Hurraa, voitto on minun. Jippii! Tällä kertaa haluan munakokkelia. Se on helppoa. Odotan. Tietenkin. Toffe, tarvitsen munia. Rikon pari kappaletta. Voi ei. Rikoin kaikki 10 munaa. Mutta tulen nyt. Tarvitsen vaahtokarkkeja. Niin herkullista. Anna minun sulattaa ne ensin. Hiusten kuivaajaa käyttäen. Ei minuun, vaan vaahtokarkkeihin. Täydellistä. Nyt aiomme ottaa tämän Hababuba Purukumi. Tuoksuu mahtavalta. Laita suoraan päälle, sitten ripottele Pop Rocks-karkkeja. Ja pilkoporkkanat. Riko muutama kananmuna kulhoon kuorien kerran. Nyt otamme söpön sijaan, joka rakastaa keltuaisia. Se ottaa keltuaisen pois ja laitamme sen toiseen kulhoon. Juuri nyt tarvitsemme vain proteiineja. Annan kaataa toisen puolikkaan yhteen kulhoon ja toiseen kulhoon. Värjätään nämä proteiinit ja sekoitetaan hyvin. Mahtavaa! Nyt meidän täytyy vatkata keltuaiset. Dellistä. Ensin kaadamme keltuaiset pannuun. Odota, että ne kypsyvät. Käännä se sitten rullaksi. Lisätään punaisen värisiä proteiineja toiselle puolelle ja vihreän värisiä seuraavalle. Voin hoitaa kassara. Ja tässä minulla on munarulla. Ja se on eri värinen. Katso tuota. Täydellistä. Koristellaan kirsikkatomaateilla, vihreillä ja minä olen valmis. Isoäiti, nukutko? Herää, mummo. Tiedän, miten herätän hänet. Herää. Ai, mitä tapahtui? Nukahditko? Anteeksi, meidän täytyy jatkaa ruoanlaittoa. Kaada valkuaiset pannulle. Levitä sitten keltuainen päälle. Aivan kuten tämä. Koristele, munakas, vihreillä ja muodosta ne kalan muotoon.
käännä se lautaselle. Jee, tein akvaariomunakkaan. Katso tuota! Hyvää ruokahalua, kulta! Vau! Oletko jo tehnyt nämä munakokkelit? Siistiä. Katso tuota. Tässä on 2 kalaa. Yäk, odota. Eikö keltuainen ole kypsä? En pidä siitä. En maista sitä. Katso tuota. Jotain rullia. Ei hassumpaa. Pidän siitä melko paljon. Nyt katsotaanpa tätä. Mikä tuo on? Onko tää purukumia? Mahtavaa. Voin jopa saada ilotulituksia suuhuni. Vau! Ja nyt voin puhkaista kuplan. Mahtavaa. Sisko Jenis voittaa. Hurraa! Tämä on minun tähtihetkeni. Olen niin onnellinen. Nyt haluan hampurilaisen. Mehukas ja erittäin herkullinen. Kuka valmistaa sen paremmin? No niin, aloitetaan. Tietysti tarvitsemme herkullista jauhelihaa, lisää suolaa ja pippuria. Ja aivan oikein. Aiomme leivittää suosikili edelläni ja pannullani. Just noin, paistetaan tää lihaa. Hienoa edistystä. No niin, aloitetaan. Sinä sotkit asioihin väärän isoäidin. Opetan sinulle, miten tehdään hampurilaisia. Tarvitsen sauvasekottimen. Sekoitellaan kaikki tasaiseksi massaksi. Oho, ei hassumpaa. Nyt vähän jauhoja ja pippuria. Sekoitetaan kaikki huolellisesti. Mahtavaa. Nyt laitetaan kaikki pannuun. Ja annetaan paistua hieman. Mietin, mitä Lindsay tekee. Ai, sinä kokkaat jo? Minua ei huvittaisi lainkaan, mutta McDonald'sin lapsi auttaa minua siinä. Parannetaan sitä hieman. Otetaan vähän perunoita, sitten joitain McNuggeteja ja laitetaan juustokastiketta ja ketsuppia päälle. Nyt vähän marmeladimatoja ja suklaata. Vaahtokarkkeja ja nutellaa. Tietenkin. Ja vielä 1 sämpylä päälle. Mikä herkku. Joo. En ymmärrä. Minkälaista hampurilaista tämä oikeastaan on? Jatketaan. Nyt näytän millainen täyteen pitäisi olla hampurilaisissa. Oho, katso kuinka juusto sulaa. Kuinka mehukasta. Joten mä luulen, että jatkan. Leikkaa kurkut ohuiksi viipaleiksi, sitten porkkanat. Ja sinulla on loistava kasvisporkeri. Nyt kaikki vihannekset ja sämpylä päälle. Ole hyvä. Wow. Nyt meidän on päätettävä herkullisin hampurilainen. En edes tiedä, mistä aloittaa. Katso tuota kokin hampurilaista. Se on niin mehukas ja herkullinen. Mahtavaa. Rakastan sitä. Entä tämä hampurilainen? Onko tämä parsakaalia? Näyttää myös vihannesta. Mutta kokeilenpa kuitenkin. Voi ei. Se on pelkkiä vihanneksia. En pidä siitä. No, tuo on odottamatonta. Okei, kokeillaan. Mutta superherkullista. Vau, se on uskomattoman hyvä. Haluan lisää ja lisää. Sinä olet voittaja, sisko. Kyllä, tein sen. Hurraa minä. Vau, teit parhaasi minun vuokseni. Mistä minun pitäisi aloittaa? Kaikki näyttää niin herkulliselta ja tämä kakku on todella hieno. Ota pala, niin kirkas. Ja siirappi sisällä on ihanaa. Nyt tämä sitruunakakku. Vau, kokeillaan sitä. Sisällä on hunajaa. Rakastan sitä. Se on niin herkullista. Vau, mikä söpö vaaleanpunainen kakku. Oi, mitä sen sisällä on? Se näyttää nestemäiseltä purukumilta. Voin jopa puhaltaa kuplan. Olen päättänyt. Tää on niin herkullista. Janice, sinä voitit. Tää on täydellisin kakku. Joo, voitto on minun ja heti minun. Olen niin iloinen. Voi. Nyt haluan piparkakkutalon. Teetkö sen minulle? Häh? En ole koskaan tehnyt sitä ennen. Kokeillaan. Voi kulta, totta kai. Isoäiti tekee sen. Se on niin yksinkertaista. Sinun täytyy aloittaa leikkaamalla tarvittavat muodot. Meidän täytyy rakentaa talo, eikö niin? Tärkeintä on leikata kaikki osat oikein, jotta ne voidaan myöhemmin koota.
Nyt laitamme sen paistumaan. Me säädämme halutun lämpötilan. Ja mummi, mitä olet keksinyt? Päätin olla leipomatta makeaa. Se riittää tyttären lapselleni tältä päivältä. Teen terveellisen talon vihanneksista. Hän arvostaa huolenpitoani. Otetaan pari palaa raajuustoa. Laitamme sen lautaselle. Nyt levitämme sen lautaselle lusikalla. Seuraavaksi levitämme parsakaalia, sitten porkkanoita ja kurkkuja. Parsakaali tekee kauniin kuvion. Ja kuinka kaunis siitä tuli? Oikea talo kylässä. Kaunista! Minulla menee loistavasti. Otetaan esiin touch-keksit. Tämä on juuri sitä, mitä tarvitsen. Dipataan keksit nutellaan, ja se on niin tahmeaa, että voin varmasti liittää pari keksiä yhteen. Ja rakennamme tästä taloa. Se toimi, katso. Nyt koristellaan se vaahtokarkeilla. Kuinka hienoa. Ai niin, tiedätkö mitä? Sain idean. Lisää pieni liekki polttimeen sulattamaan vaahtokarkkeja. Vau, miten voimakas ja nopea. Voi ei, nyt taloni palaa. Jokin meni pieleen. Näen tulipalon ja meidän täytyy pelastaa Janice. Tehdään piparkakusta auto. Katsotaan mitä tapahtui. Voi, täydellistä. Laitamme sen pöydälle, lisäämme siihen kermavaahtoa. Janice, ota apua. Oletko tosissasi? Auttaako kermavaahto? Kiitos. Oh, se on okei. Sammuta tuli. Kiitos, kokki. Olet minun pelastajani. Tiedän, kulta. Jatkan talon kokoamista. Laitamme sen piparkakkupohjalle. Hienoa. Nyt koristellaan talo. Aloitetaan vaniljakuorrutteella. Lisätään jälkeenpäin muutama Skittles tietysti. Täydellistä. Katso kuinka kirkas se on. Nyt koristele tikkareilla. Ja viimeinen silaus on värilastut. Miten kaunista. Oh. Ai kyllä. Onko kaikki valmiita? Hienoa! Näytetään sitten talomme Jennalle mahdollisimman pian. Vau, miten siistiä. Ovatko nämä vihanneksia? Voi, okei, mennään. Ja tässä talossa on ehdottomasti jotain vialla. Outoa. Tämä talo näyttää kamalalta, en halua syödä sitä. Ja mitä mummoni keksi minulle? Vihannestalotalo. Se näyttää kirkkaalta ja tuoreelta. Maistetaan vähän. Yäk! Se on ällöttävää. Vihaan vihanneksia. Ja tämän piparkakkutalon valmisti minulle kokki. Vau! Juuri sitä halusinkin. Kokeillaanpa. Täällä on niin paljon herkkuja. Aloitetaan ovesta. Se näyttää herkulliselta. Vau! Kuinka hyvältä. Pidän siitä todella, kokki. Voitto on sinun. Hei vaan! Eihän se voisi olla